Tervehdys. Tulihan se Latviakin sieltä ruotuun, kun vähän muistuteltiin tässä Suomen NATO-jäsenyys ratifiointiasiassa siis. Ja hyvähän se on, että näistä alkaa puolet olla kasassa ennen kuin syksy tulee, joka syksy puolestaan asuu näillä näkymin huomiseksi. No, syksyä ja muita vitsauksia odotellessa voi sitten jännittää sitäkin, että kumpi maksaa saksalaisten kaasulaskun, saksalainen vai suomalainen veronmaksaja. Ettei kävisi nyt vaan niin, että tässä on Tuppurainen uniperäisen takuuhenkilönä. No, onneksi Olkiluoto kolmonen alkaa puhkua juuri sopivasti. Ja nythän joku voisi sanoa, että näin se varmaan oli muuten tämä Olkiluodon käynnistys jopa suunniteltu. No, on tässä muitakin vitsauksia, kuten tämä inflaatio, joka hipoo 8%. Kysymys kuuluukin, missä olit silloin, kun inflaatio viimeksi oli näin korkealla? No, se oli tietysti maaliskuussa 1984, eikä silloinkaan kai kuitenkaan ihan maailmanloppu tullut vuosiluvusta huolimatta. Elämme aikoja, jolloin puoli Suomea paheksuu niitä, jotka menevät viikoksi Poriin, tai menivät, ja sitten se toinen puoli paheksuu niitä, jotka eivät menneet, ja on niitäkin, joiden mielestä Poriin pitäisi mennä töihin niidenkin, jotka ovat lomalla. No, vasemmistoliiton Lee Anderson meni Poriin siis ja ehdotti miljonääriveroa. Tähän nyt olisi hyvä kuitenkin todeta, että Suomen ongelma eivät ole miljonäärit, vaan pikemminkin se, että näitä miljonäärejä on liian vähän. Joten eiköhän panna tämä homma kuntoon, tuskin tämä sinänsä taktisesti oiva ja ovela veto esitys mihinkään kuitenkaan etenee. Sen verran nopeasti se ehdittiin myös hallituskumppaneiden taholta tyrmätä. Mutta muistetaan nyt kuitenkin se, että jos tulee tarvetta tehdä miljonäärejä, niin nopein tapa tehdä miljonääri on myydä miljardöörille jalkapallojoukkue. Koska ihmisen ja etenkin poliitikon muisti on tunnetusti lyhyt, niin muistutettakoon nyt kuitenkin siitä, että edellinen miljonäärivero, jota silloin kutsuttiin nimellä varallisuusvero, poistettiin vuoden 2006 alusta osana nyttemmin niin epämuodikasta sen ajan tuporatkaisua. No joo, Yhdysvaltain avaruushallinto NASA julkaisi joitain kuvia, josta nousi jonkin sortin meteli. Ikään kuin kuka tahansa meistä ei pystyisi julkaisemaan jotain webistä napattuja kuvia. No jaa, pikkusen hätkähdin kyllä, kun kerrottiin, että nuo NASAn kuvat olivat kuitenkin 13 miljardia vuotta vanhoja. Et sitä ihmettelemään ja ei muuta kuin webbikuvia julkaisemaan. Pysykää turvassa.